Kiitoksia Henna ja tervehdys ja tervetuloa allekirjoittaneenkin puolesta kauden ensimmäiselle Leijona lounaalle. Meillä on aika huimat muutamat lätkävuodet takana, jos lähdetään kelataan taaksepäin Vancouverin olympialaiset. Seuraavana vuonna maailmanmestaruus Bratislavasta. Siitä mennään eteenpäin kahdet kotikisat. Ja taas ollaan olympiakauden kynnyksellä. Tälläkin kaudella kaikki meidän maajoukkueet pelaa reilusti toista sataa maaottelua, kansainvälisiä kovia pelejä, joista tietysti osa on jo pelattu elokuun alkupuolella ja taisi olla parhaat heinäkuun puolessakin, vaikka aurinko paistaa ja lämmintä on, niin lätkä on jo meidän kaikkien mielissä. Niin kuin Henna totesi, kauden ehdoton huipennus on tietysti Sotsin olympialaiset. Erkka tekee 6 vuoden tauon jälkeen paluun A-maajoukkueen peräsimeen ja Pieniniemen Miku johtaa naiset puolustamaan Vancouverin pronssia. Mutta on hienoa, että me saadaan Suomessa järjestää arvokisoja myös kahden miesten MM-kisojen jälkeen. Eli kuten jo mainittiin, 18-vuotiaiden poikien kotikisat Lappeenrannassa ja Imatralla alkaa pääsiäisen tienoilla 17. päivä ja finaalipäivä pelataan sitten 27. päivä huhtikuuta. Kotimaan kauden päättää aika hulppea ja varmaan erilainen tapahtuma. Meillä on maattelu 1.5. eli vapun päivänä osana Ruotsin turnausta Suomi-Venäjä täällä Hartwall-areenalla. Eli sinne varmaan pienenkin olla odotan, minkälaisen Suomen suurimman silliaamiaisen meidän tapahtumaosasto järjestää paikan päälle. Lätkällä menee muutenkin hyvin. Me ollaan erittäin tyytyväisiä siihen, miten jääkiekko ja jääkiekon kiinnostus on kehittynyt ja kehittyy. Samoin se kehittyy myös yritysmaailman silmissä koko ajan, eli Leijonilla ja Jääkiekkoliitolla on yli 30 erittäin merkittävää kotimaista ja kansainvälistä yhteistyökumppania. Ja me ollaan erittäin ylpeitä siitä, että me voidaan kertoa lukuisista uusista jatkosopimuksista meidän kumppaneiden kanssa. Eli me ollaan solmittu 3 vuoden jatkosopimukset pääpartneritasolla Finnairin ja Hartwallin kanssa. Lisäksi me ollaan sovittu 4 vuoden jatkosopimus Leijonien ja Liiton majoittajan eli Sokos Hotellien kanssa. 2 vuoden jatkosopimukset Intrum Justitian, Suomen matkatoimiston, Planexin, Petritexin, Brexit Finlandin ja Viking Linein kanssa sekä 1 vuoden jatkosopimus Piirteeman kanssa. Se, että nämä merkittävät yritykset haluaa vuodesta toiseen tehdä meidän kanssa yhteistyötä, niin se kuvastaa sitä, että me molemmat osapuolet kokee, että siitä yhteistyöstä on hyötyä meillä toimintaan ja heillä liiketoimintaan. Ja olemme erittäin tyytyväisiä siitä taloudellisesta tuesta ja muusta yhteistyötä, jolla voimme taas sitten kehittää suomalaista lätkää eteenpäin. Näillä lyhyillä alustussanoilla haluan toivottaa kaikille erinomaista jääkiekkokautta 2013-2014 ja päästetään itse maestrot lavalle. Kiitoksia. Kiitos Matti.